Moi moi kaikki! Se olisi perjantai ja tämän päivän jälkeen viikonloppu. Saa vähän relailla taas, kivaa! Minä nautiskelen täällä mun viherpiirtelyä, kuten aina. Aamupala, banaania, mangoa, ei pinaattia vaan lehtikalta ja inkivääriä, ihanaa herkkua. Ja tänään mä halusin tehdä videon. Mun edellinen video, edellisessä videossa mä puhuin laihduttamisesta ja tämmöisistä laihdutuskuureista ja tämmöisistä paastoista. Ja mä selitin siinä videossa, minkä takia mä en kannata niitä. En suosittele niitä kenellekään. Ja tänään mä halusin puhua siitä, että miksi on tärkeämpää keskittyä terveyteen kuin siihen laihtumiseen. Hirveän monella, kuten myös minulla itselläni on ollut, se keskittyminen siinä, että saa painon pudotettua ja niin kuin sen kropan, ihanne kropan, siis on sen niin kuin vartalo, minkä haluaa ja missä on hyvä olla. Mikä on tietenkin myös tärkeää, että tuntee olonsa hyväksi siinä, missä on. Mutta mun mielestä kaikista tärkeintä olisi keskittyä terveyteen. Eli kun sä keskityt terveyteen, sä myös saat sen ihanne vartalon ja sen sun ihanne painon, ja ne kaikki tulee siinä kylkiäisenä. Mutta hirveän moni, tai liian moni, keskittyy vaan siihen laihtumiseen, ja sen takia lähtee näihin älyttömiin dietteihin, ja pussikeittodietteihin ja paastoihin, just se mielessä, että he pääsee vaan eroon niistä ylimääräisistä kiloista, joka sitten kostautuu myöhemmin, kun ne kilot tulee tietenkin takaisin, kun ei ole tapahtunut mitään pysyviä muutoksia siinä elämäntavassa, eli syödään sitä samaa ruokaa, mitä aina ennenkin, millaisen ne kilot on alun perin tullutkin. Eli paljon helpompaa olisi, kun muuttaisi niitä elämäntapoja sellaisiksi, että pysyisi aina hoikkana ja hyväkuntoisena ja terveenä. Eli silloin ei tarvitsisi enää miettiä niitä ylimääräisiä kiloja, ei tarvitsisi enää miettiä, mikä dietti olisi seuraavaksi kokeilussa, että pääsisi eroon niistä ylimääräisistä kiloista. Eikä tarvii rajoittaa kaloreita, voi vaan syödä sitä, mitä haluaa, kun ne muuttaa ne elämäntavat kerran pysyviksi. Ja sen takia se on ihan älyttömän tärkeää, koska myöskin tämmöiset terveelliset elämäntavat edistää kaikkea muutakin terveyttä kuin vaan sitä niin kuin tällaista terveellistä painoa, jos puhutaan. Eli ylipainohan on epäterveellistä. Se altistaa kaiken maailman sairauksille ja se on epäterveellistä ja se ei ainoastaan altista niille sairauksille, vaan se on myöskin epämukavaa ja ei välttämättä pysty tekemään sellaisia asioita, mitä haluaisi, kun ei jaksa. Ja sen takia se paino onkin hyvä. Siitä onkin hyvä päästä eroon, mutta semmoinen terveellinen tapa laihduttaa tai pudottaa painoa on muuttamalla niitä elintapoja terveellisemmiksi, eli lisäämällä runsaasti hedelmiä ja kasviksia omaan ruokavalioon tuoreena. Ihan niitä saa syödä niin paljon kuin ikinä haluaa. Korvaa vaikka aamupala tällaisella ihanalla viherpiirtelöllä. Sitten lisää muita hiilihydraattilähteitä, eli perunaa, riisiä, pastaa, koko hyviä viljoja. Myös gluteenittomat viljat, riisi. Lisäät niitä ja korvaat niillä niitä huonoja vaihtoehtoja. Jätät pois kaikki karkit, limut, sipsit, suklaat. Ja syöt oikeaa ruokaa, oikeaa kunnon ruokaa. Eikä mitään pikanaposteluita, karkkipusseja. Jätät ne kaikki kauppaan. Loistavia snäkkejä on kaikki kuivatut hedelmät, kaikki hedelmät tuoreena, itse tehdyt piirtelöt, kotiruokaa oikeasta ruoasta, jätä pois rasva minimiin, aivan minimiin, kaikki lihatuotteet minimiin, mielellään kokonaan pois, myös maitotuotteet mielellään kokonaan pois, koska niissä on paljon myöskin yleensä rasvaa, kuten juustoissa. Ja maito on muutenkin epäterveellistä, aiheuttaa hirveän paljon kaiken maailman allergioita ja matsaoireita ihmisillä. Ei ole ihmisten ruokaa, lehmän maito. Se on vasikoille tarkoitettua ruokaa.
kun ne tehdään tällaisia muutoksia siihen ruokavalioon, niin silloin se paino lähtee itsestään putoamaan, koska se on meille se luontainen ravinto ja luontaista ravintoa. Ja meidän elimistö, kun se saa ne ravintoaineet ja sen energian, mitä se tarvii, niin sen ei tarvitse pitää enää sitä varastoa siinä kropassa, eli niitä läskejä. Ja kun tähän liitetään vielä runsas vedenjuonti, 2-4 litraa päivästä riippuen tietenkin, kuinka paljon hikoilee, jos kuntoilee paljon tai liikkuu paljon, niin silloin pitää juoda enemmän. Sitten liikunta, päivittäinen joku kevyt liikunta, ihan mitä vaan. Mä tykkään itse tehdä aika intensiivisiäkin treenejä, käydä hiihtämässä ja kävelemässä ja joskus juoksemassa, tanssia, kyykkyä, punnerruksia. Sitten riittävästi unta, eli vähintään 8 tuntia unta, mielellään 10 joka yö. Ja sitten vaan semmoista rentoa meininkiä, ettei stressaa. Niin silloin pitäisi saada ihan älyttömän paljon semmoista hyvää oloa itsellensä. Ja sitten se painokin putoaa. Se voi ottaa tosi paljon aikaa, se painon pudotus, kun elimistö korjaa itseänsä ja parantaa itseänsä. Ja aineenvaihdunta palautuu normaaliksi, jos on esimerkiksi aikaisemmin paljon ollut erilaisilla dieteillä ja rajoittanut kaloreitansa, niin silloin elimistö voi olla aika sekaisin. Aineenvaihdunta voi olla tosi sekaisin ja voi kestää aikansa ennen kuin se tasoittuu, jonka takia myös voi painoa tulla aluksi lisää. Ja sen jälkeen se vasta lähtee putoamaan hitaasti. Mutta kun sen tekee tällä tavalla, niin silloin se on pysyvä se painonpudotus ja silloin myöskin sä saat ne terveysvaikutukset ja sä oot terve. Ja sun ei tarvii enää ikinä mennä millekään dieetille. Eikö se kuulosta ihan mielettömän hyvältä, että saisi syödä just niitä ruokia, mitä ikinä haluaa, niin paljon kuin haluaa. Ja pysyy hoikkana, terveenä. Ja niin, siinä se sit on. Ei tarvii niin kuin miettiä, ei tarvii olla huolissaan enää siitä, kun valitsee ne oikeat ruuat. Hedelmät, vihannekset, riisi, pasta, peruna. Niistä pystyy rakentamaan ihan mielettömän ruokavalion itsellensä. Kaikki pavut, linssit, siemenet. Esimerkiksi kikherne on ihan mieletön. Tofuakin voi syödä jonkun verran. Mutta kyllä se vaan niin on, että se veganismi on tulevaisuutta. Ja veganismi, vegaanilla, vähärasvaisella ruokavaliolla saa upeita tuloksia. Ja silloin saa syödä ihan mitä, tai siis niitä ruokia tietenkin, mitä siihen kuuluu. Niin paljon kuin haluaa vähärasvasta vegaanista ruokavaliota. Sitä mä suosittelen. Sitä mä oon itse syönyt 2,5 vuotta ja saanut itseltäni painoa putoamaan ja energiatasot ihan mielettömän korkealle ja hyväksi. Ja jaksan liikkua ja elää elämää täysillä. Lopettakaa dietit. Keskittykää terveyteen, älkää painon pudotukseen. Vaan terveys on se juttu. Ja se hyvä olo on se juttu. Siitä se lähtee. Myöskin se paino sit putoaa. Pikkuhiljaa. Se on vaan semmoinen bonus siihen, että tulee terveeksi ja silloin myöskin se tasapainottuu. Elimistö menee normaalistikin tai palautuu takaisin siihen normaaliin tilaan, kun se saa sitä aitoa oikeaa ruokaa, mitä se tarviikin. Ja se tapahtuu itsestään. Kysykää, jos on jotain kysyttävää. Tämä video... Mä inspiroiduin tekemään tämän videon yhdestä sähköpostista, josta oli paljon kysymyksiä tästä ruokavaliosta. Ja halusin tehdä sen hänelle tällaisen vastauksen, videovastauksen. Tämmönen siitä sitten tuli. Mutta ei muuta kuin jutellaan myöhemmin lisää ja ihanaa viikonloppua. Ja nähdään seuraavassa videossa. Syökää terveellisesti ja nauttikaa elämästä ja iloitkaa ja olkaa kiitollisia siitä, mitä teillä on juuri nyt. Ah, ihanaa.